Joulun paras lahjavinkki kitaristeille. Ja ei, se ei ole tää Gibson Les Paul, vaan se on Voxin Amplug 3 kuulokevahvistin. Homman nimi on kaikessa simppeliydessään se. Sulla on tämmönen pieni palikka, kuulokevahvistin, minkä laitat kitaran jakkiin. Sitten liität kuulokkeet tänne, kuulokereikään, kuulokkeet korville. Tässä on 2 kanavaa, kliini ja särö. Sitä voit vaihdella. Sitten tässä on efektejä sisäänrakennettuna. Ainakin reverbi, delay, chorus ja tremolo. Sitten tässä on rumpukoneita, eli siellä on erilaisia komppeja, minkä tempoa pystyt säätämään tap-tempolla. Tää on tosi kevyt, kulkee mukana, voit laittaa sen povariin kun lähdet kylään, vaikka mummolaan jouluksi. Toimii 3/3 paristolla, on siinäkin mielessä näppärä. Sitten jos oikein huudeksi heittäytyy, niin kyllähän täällä voi myös äänittää. Eli kuulokeliitännästä vedät vaan tietokoneelle ja sulla on tämmönen loistava vahvistin myös siihen tarkoitukseen. Näitä on erilaisia. Vox AC30, mikä on tämmönen perinteisempi. Sitten on UK Drive, mikä on vähän säröisempi, ja sitten on tää High Gain, mikä nimensäkin perusteella niin on aika high gain. Mutta, koska näissä on 2 kanavaa, niin tästä saa myös ihan ok cleanit, eli monipuolisia ovat. Hintaluokka pyörii siellä 50 suunnassa, riippuu vähän mallista. Näitä on kitaralle muutamia vaihtoehtoja, on basistille kanssa oma, kannattaa tsekata nekin. Ja toistaiseksi nämä löytyy vielä meidän vanhalta nettisivulta, eli osoitteesta hifi.fi. Sieltä löytyy muitakin joululahjavinkkejä, joten jos oot soittajalle etsimässä lahjaa, niin suuntaa kipinkapin sinne ja tee joulun parhaat hankinnat nyt.